Hei mies! Ylös! Kumpikas meistä se korvikkeen keittää? Jos Eversti keittäisi tänä aamuna, niin mä koitan sitten huomenna vuorostani. Mikäs saatanan tyyppi te oikein olette? Kai niillä esikulan herroilla korviketta on. Jos on, niin tuokaa. Jos ei ole, niin keittäkää. Jotain kaastettavia kans. Saatana, pitääkö teille kaikki hakea käteen? Siinä on matkalaukut. Mikäs teidän nimi on? Rautala. Mistäs päin te olette kotoisin? Vitusta, herra Eversti. Niin kuin kaikki muutkin. No mistäs se vittu on ollut, josta te olette tullut? Leikö vähän jossakin? Eivät ole sanoneet. Oottepa sitten kummallinen tyyppi. Onks Rautalalla morsianta? Ei mulla ollut kuin jotakin juopuneita huoria. Me kierrämme sen! Menemme heittimien asemien kautta komentopaikalle. Ei sinne, nyt kannata lähteä sysäämään. Jos pelottaa, niin menkää takaisin. Vai lähdettekö, jos saatte satasen? Atakaa ensin. Kuolette vielä ja minä jään ilman. Kyllä tää selvä on. Vastakaa. Pestäkää se irti. Laittakaa se fulistus sille. Leikkaa ne sen ISP:lläkin. Antakaa puukko!